ja sitten 2 Antti Hynynen sekä 16 Tatu Miattunen. Ja näin lähtee. Nyt alkaa kotiyleisökin heräämään. Tänne Pirkkahallihan mahtuu se reilu 800 katsojaa. Ja kyllä aika lailla se täällä on. Ja sitten kotiyleisö vaatii rangaistuspotkua, mutta siitä tulee Tukolle lappu. Tuko ottaa keltaisen. Ja mielenkiintoista nähdä tämä tilanne uudestaan. Tästä kuvakulmasta sitä on tietysti vaikea sanoa, mutta katsotaanpa, jokainen voi sitten omia johtopäätöksiä vetää, jos saadaan. Tässä tuo tilanne uudestaan. Kyllä siinä kontakti on. Ja sanotaan tällä kertaa tähän tyyliin. Palo takaisin Atomille. Atom. Loistava paikka ja siinä oli kyllä, nyt oli HJK:lla kyllä sellainen paikka, että noista vain pitää tehdä. Tällä kertaa Atom lähtee laukomaan suoraan, eikä ole huono veto, mutta menee sen puolisen metriä yli maalin. Jarna sitten ilmeisesti lopulta tämän kulman antaa. Sieltä lähtee Arna, kulma maalille tulee vaarallisesti, mutta Dene on hereillä. Sitten pallo Mensahille. Mensahin vasemmalla keskitys, Savic. Jarna kuitenkin pääsee väliin ja nyt olisi paikka sitten iskeä kotijoukkueella. Ja nyt mennään sitten taskulle. Siitä ottaa Jalasto varoituksen. Mikäli Honkakin sinne vielä heittäisi oman lusikkansa soppaan. Nyt kuitenkin 2,5 minuuttia vielä varsinaista peliaikaa ensimmäisestä jaksosta jäljellä. HJK:lle kulmapotku. Tulee sen etutolpalle, siellä on Asbekren päineen välissä. Sitten Annan ja vaarallinen laukaus. Todella hieno laukaus, mutta hyvä yhden käden veritys myös Mika Hilanderilta. Näin lähtee homma käyntiin. Tilanne jatkuu. Hilander on kuitenkin varmana tässä tilanteessa. Ja sitten loistava avaus Hilanderilta. Tuko. Ja sitten. Sitten on kyllä. Katsotaan keltaisella selviää. Siinä oli. Mutta ihan lupaavan oloinen kaveri kyllä. Ottaa huomioon, että on 19-vuotias, niin kyllä tänään on ollut erittäin näkyvästi esillä. Sitten Siira! Ja nyt oli hyvä yritys jo, vähän sinne päin. Rafinha. Hyvin ottaa Rafinha palo. Haltu sitten Mensa. Nyt on Mensahin paikka. Mensa! Eikä. Ei, siinä oli jo erittäin lähellä. Näytti jo, että HJK iskee ensimmäisen osuman. Pelvas laittaa Morelosin vauhtia. Nyt on Morelosin paikka ja kyllä tämä mies on huikeassa vireessä. Saman tien ei enää kauaa kentällä olla, kun saa ensimmäisen maalin paikkaan ja HJK 0-1 johtoon. Alfredo Morelos, 20-vuotias kolumbialainen. Se on 5. maali Suomen Cupissa tällä kaudella ja 7. peli vasta menossa. Aivan hurjaan tämän nuorukaisen tahti. Ja saman tien, kun hän tuli kentälle, niin kyllä alkoi. Kyllä näki, että tämän väkkärän kanssa Ilves puolustus olla tarkkana. Endeng. Alamyllymäki. Matala keskitys. Kova yhteen törmäys. Ajarna vielä on Ilveksen paikka. Ja nyt on vetopaikka, mutta. Ja sitten. Sitten on. Se on. Se on pilkku, se oli aivan selvä tapa. Siinä aivan järkyttävää pelaamista HJK-puolustukselta ja
Ei herranen aika! Ilves saa rankkari, kun lisäaika on aivan lopullaan. Oho! Se oli selvä tapa sinä jo. Tämä ottelu tulee tähän päättymään. Jatkuuko sitä jatkoa merkeissä vai mitä tapahtuu? Alla Myllymäki lähtee vauhtiin. Sieltä lähtee Neene torjuu! Neene torjuu! Todella kova torjunta Neeneltä. Mielässä. Siellä painaa Vincent toisella laidalla Atom. Atom harhauttelee. Vielä ottaa Asbekren siitä varoituksen ja aikamoinen loppu saatiin tähän kamppailuun. Ilves sai kuin taivaan lahjana rankkarin, mutta niin vain. HJK:n nollapeliputki, se näyttää jatkuvan Suomen Cupissa ja se jatkuu. Näin soi loppuvihellys. Erittäin viihdyttävien ja värikkäiden vaiheiden jälkeen HJK etenee.